Tervetuloa kirjamessuille. Seuraavana Eino Leinon lavalla aiheena Tiitisen testamentti. Paikalla eduskunnan pääsihteerinä 23 vuotta toiminut Seppo Tiitinen. Häntä haastattelee Hannu Lehtilä. Tervetuloa. Niin, hyvää keskipäivää. Kohta puoli on sellainenkin aika. Seppo Tiitinen on syntynyt Leppävirralla 15.12.1947, eli virallinen eläkeikä tulee mukavasti täyteen tuossa vuoden vaihteessa. Sinusta tuli tämmöinen valtakunnan julkis ja legenda jo eläessään 30-vuotiaana, joka on aika nuori ikä saavuttaa sellainen homma. Silloin nimittäin 1978 sinut valittiin Suopon ylijohtajaksi, Suopon päälliköksi. Se oli aika suuri loikka eduskunnan virkamiehestä suoraan tuonne vallan tai salaisuuksien ytimiin. Miten sen koit? Niin, hyvää päivää. Hyvää päivää minunkin puolestani. No, tietysti olihan se ainakin yllättävä, mitä silloin tapahtui. En minä ollut ura-ajatuksissani suojelupoliisia pitänyt minkäänlaisena vaihtoehtona. Mutta niin mentiin, kun käsky kävi. No, sinä olit 30 ja silloin presidentti Urho Kekkonen oli 78-vuotias. Miten teillä synkkasi? No, minun ymmärtääkseni aivan hyvin. Ja vaikka Kekkosen senkin ajan kunnosta on nyt jälkikäteen esitetty monia versioita, niin ainakin ne hetket, joina minä häntä tapasin, niin kyllä hänellä oli semmoinen ote asioihin, että arvostelijoillekin olisi ollut pitelemistä, jos käsi olisi joutunut. Tämä on mielenkiintoista. Kerro lisää. On kovin mustamaalattu häntä jo 70-luvun alkupuolelta lähtien, että hän oli tosi huonossa kunnossa, mutta sinä et havainnut sellaisia. No, minä en ainakaan usein sitä havainnut. Minähän tapasin Kekkosen vähän yli 30 kertaa ja noina kolmena vuotena 78-81 tai neljän vuoden aikana. Ja kaikkiin muistiinpanoihin, joita kirjoitin näistä tapaamisista, minä olin aina merkinnyt sitten loppuun myöskin, että minkälaisessa kunnossa Kekkonen oli. Ja niiden heti tehtyjen merkintöjen mukaan, niin ne kerrat, jolloin hän oli vähänkään huonommassa kunnossa, niin eli jolloin tieto ei mennyt normaalilla tavalla perille, niin ne olivat hyvin harvinaiset. Eli sinä olit paitsi tuomari myöskin lääkäri? Niin, no, minä luulen, että ehkä lääkärihommat on jätettävä lääkäreille, mutta tuommoinen yleissilmäyksellinen arvio ihmisen tilasta, kyllä se sujuu maallikoltakin. Niin, varmasti tämä tarkoitinkin, että tämmöinen leikkinen ilmaisu. No, sitten Mauno Koivistosta tuli presidentti ja sinä olit hänen kanssaan läheisessä yhteistyössä tosi pitkän aikaa. Miten teillä sujuu? 9 vuotta. Tuliko aika pitkäksi? Ei tullut sinäkään aikana. No, Koivistostakin on kirjoitettu, nyt häntä ruvetaan käsittelemään niin kuin uudella vähän kriittisemmällä tavalla. Minkälainen esimies hän oli? Minusta hän oli hyvä esimies, ja samaa voi sanoa sekä Kekkosesta että Koivistosta. Sen ehkä Kekkosesta vielä mainitsin, että kun ensi kerran tavattiin, niin hän sanoi heti alkuun, että niin ensinnäkään me emme koskaan tehneet sinun kauppoja Kekkosen kanssa, vaan Kekkonen teititteli minua kaiken aikaa ja sanoi, että teillä pitää sitten olla aina ehdotus, minä sitten päätän, tehdäänkö niin vai mitenkä tehdään. Ja se oli selvä komentojärjestys ja marssijärjestys, mitenkä sitten aina mentiin. Ja ihan samalla periaatteella mentiin Koiviston kanssa. No, Koivistoa syytettiin aikanaan aika paljon siitä, että hän on epäselvä ja epämääräinen ja niin poispäin. Kun tein kirjaa Koivistosta, niin sanot siinä, että
että ei Koivistossa ole epäselvyyttä eikä epämääräisyyttä. Jos ei saa vastausta, niin kysymys tai syy on kysymyksessä. No kyllä, monesti niin ainakin minä sain vastauksen kaikkiin niihin kysymyksiin, mitä esitin. No tuota, kun nyt on tämä kirjamessujen teema Venäjä. Koivisto on kirjoittanut ainakin pari kirjaa Venäjästä, semmoinen itsenäiseksi karhun kainalosta ja sitten Venäjän idea. Hän pohti paljon Venäjää ja sinä olit paljon venäläisten kanssa, huippudiplomaattien kanssa ja KGB-kenraalien kanssa, Viktor Vladimirovista lähtien hyvin paljon kanssakäymisissä. Hän oli ymmärtääkseni jopa sinun kotiryssäsikin, että tuota, tunnet hyvin sen. Nyt kun nämä herrat kirjoittivat sitten, nämä venäläiset diplomaatit, muistelmiansa, ja niitä julkaistiin Suomessa aika tavalla, niin millä tavalla, millä silmällä sinä niitä luit, ja oliko siinä oleellinen kerrottu? No sitä minä en uskalla mennä sanomaan, oliko oleellinen kerrottu, mutta ei niissä nyt päällisin puolin myöskään pelkkää legendaa ollut. No Vladimir kirjoitti muistelmat, jonka nimi oli Näin se oli ja sitten on 3. Mitä se tarkoittaa, 3? Niin, Vladimirov kirjoitti muistelman, jonka nimeksi hän on laittanut, että näin se oli ja sitten on 3. Mitä ne 3 siinä niin kuin tarkoittavat? No sitä en lähde arvailemaan, se jättää vähän lukijallekin mielikuvituksen varaa. Mutta sinun mielestäni näistä, niin nimenomaan joo, mutta sinun mielestäni kuitenkin näistä, ne on aika monta, melkein 10 muistelmaa, niin niistä saa aika hyvän kuvan kuitenkin sitä, mitä he tekivät täällä ja mikä oli heidän kontaktiverkkonsa ja tämmöinen niin kuin toimintamoraali, jos niin voi sanoa. Joo, mutta se täytyy nyt aina muistaa, että Neuvostoliiton ja Venäjän tiedustelupalvelujen edustajilla on hyvin tarkat pelisäännöt, miten ne esiintyy julkisuuteen päin, ja semmoisella varauksella näitä kirjojakin on luettava. No, yksi kysymys vielä tästä Supo-hommasta. Kun sinut valittiin sinne, niin venäläiset ja neuvostoliittolaiset olivat vähän hämmennyksissään siitä. Arvo Pentti oli tämmöinen seuramies ja istui iltaan mielellään. Urho Kekkonenkin oli vähän samantyyppinen, kaverille vielä kovempi. Ja sitten tulikin tämmöinen nuori juristi, virkamies, joka ei edes juonut, niin he kauhistelivat. Miltä se tuntui? No ei se mitään. Minä hyvin selkeästi sanoin, mitkä on pelisäännöt tämän nestemäisten aineiden käytön suhteen, ja määrittelin, mitä minä juon. Ja he mukautuivat siihen. Kunnioittivat sitä? Kyllä. Ja kun muille tuotiin Votkalasi vaikka puoli juomalasia ja votkaa, niin mulle tuotiin sitten, minä olin määritellyt, että se on kevyttä valkoviiniä, mitä mulle tuodaan, ja sitä sitten tuotiin. No kun tämän tilaisuuden nimi on Tiitisen testamentti, niin mikä olisi sinun testamenttisi tuleville diplomaateille tai oleville diplomaateille suhteessa kanssakäymisi venäläisten kanssa ja viinahöysteisiin iltoihin? No ensinnäkin se on hyvä muistaa, että koskaan ei saa valehdella, ei omille eikä vieraiden valtioiden edustajille, mutta myöskään kaikkia, minkä tietää, ei pidä kertoa, eikä ole velvollinen kertomaan. Just pannaan ovioikas kohtaa kiinni, se on ihan varmaan hyvä homma. No vielä, no mennään nyt jo eduskunnan puolelle. Sinut valittiin eduskunnan pääsihteeriksi. Olit jo pitkän aikaa muistaakseni Kalevi Sorsalle ilmaissut toiveen, että jonain päivänä nämä Supon hommatkin voisi lopettaa ja palata takaisin eduskuntaan. Oliko se niin? No joo, siis silloin kun minä Suopoon jouduin, niin silloin oli Sorsan kanssa sovittu, että hän hoitaa minut sieltä aikanaan pois. Ja sitten, mutta se aikanaan venähti yli 18 vuodeksi, mutta 1989 lokamarraskuulla, kun oltiin Kiinassa valtiovierailulla ja Sorsa oli siihen aikaan ulkoministeri, niin siellä todettiin, että mulle hommataan joku koikaappi, jossa minä voin olla hetken, jotta minut sen jälkeen sit voitaisiin nimittää vaikka Timbuktuun suurlähettilääksi.
Ja se koikaappi sitten todettiin, että se voisi löytyä vaikka eduskunnasta, ja siitä näytti tulevan pysyvä sitten. Oliko tämä koikaappi sinun vai sorsan sanavarastosta? No eiköhän se sorsa sen tarpeen otti esille, ja kai se termikin siinä kehiteltiin. Hyvä. No mutta joka tapauksessa sitten koitti vuosi 1992, ja sinusta tuli eduskunnan pääsihteeri, ja sitten suuren laitoksen päällimmäinen virkamies ja johtaja. Mennään näiden henkilöiden kautta vielä. Sinun aikana eduskunnassa on ollut, tai sinun aikana on ollut 6 puhemiestä: Ilkka Suominen, Riitta Uosukainen, Paavo Lipponen, Sauli Niinistö, Eero Heinäluoma ja nyt sitten Maria Lohela. Sulla on niin kuin harvinainen paikka ollut. Jaakko Kalela, joka oli pitkän aikaa presidentin kansliapäällikkö, hän oli 4 presidenttiä, mutta sulla on 2 presidenttiä ja 6 puhemiestä, plus sitten vielä parisenkymmentä varapuhemiestä. Aika näköala paikka ja aika hulina paikka. Miten näiden kanssa työt sujuvat? Kaikkien kanssa on sujunut oikein hyvin. Ei minulla ole mitään valittamista sen suhteen. Mutta eduskunnassa virkamiehen ylimmästä alimpaan pitää aina muistaa se, että hän on siellä palveluskuntaa ja isäntiä ja emäntiä on ne 200. Ja virkamiesten pitää tietää asemansa. Jollei sitä tiedä, niin hommasta ei tule mitään. Mutta nämä puhemiehet kuitenkin vaihtuvat aika usein. Ja no, tässä on kyllä tällaisia pitkäaikaisia puhemiehiä. Ilkka Suominen, Riitta Uosukainen tosi pitkän aikaa. Sitten Lipponen ja Niinistö oli 4 kautta, Heinäluoma 4 kautta ja niin poispäin. Kuitenkin aina tavallaan tulee niin kuin uutta vertaa sitten siinä saranakohdassa, kun vaalikausi vaihtuu, niin siinä on sitten vielä nämä hallituksen muodostamishommat, niin se tavallaan selkäranko kyllä tulee sieltä eduskunnan virkakoneistosta ja pääsihteeristä. No länsimaissahan on se systeemi, että nimenomaan parlamentissa, että parlamenttihenkilökunnat pysyvät ja luovat tietyn vakauden sille parlamenttitoiminnalle. Ja nyt kun näitä Itä-Euroopan maita uudelleen itsenäistyy ja ne alkoivat luoda myös toimivia parlamentteja, niin niissähän pitkään oli systeeminä se, että vaihdettiin henkilökuntaa aina vaalituloksen mukaan. Ja siitä ei tule mitään semmoisesta parlamenttitoiminnasta. Ja minusta se on hyvä, että virkakunta toimii puolueettomasti ja virkakunta pysyy ja sitten tämä poliittinen päätöksentekojoukko, se vaihdetaan sitten valtiosäännön edellyttämässä muodossa siinä määrin, kun vaihdetaan kansantahdon mukaan aina vaalikausittain. Mutta eduskunnan virkamieskunta on myöskin tavallaan poliittisoitu, tai se on poliittisia ihmisiä, heillä on poliittiset näkökannat ja tämmöiset lähestymiskulmat. Se on ilmeisesti välttämättömyys, jotta tuon tyyppisessä poliittisessa yhteisössä voi toimia. No, kyllä siitä ainakin hyötyä on sen takia, että ymmärtää ympäristönsä, missä on töissä. Jos ei siitä, mitä ympärillä tapahtuu, mitään ymmärrä, niin ei siinä pysty sitä omaa virkamiehenkään tukitehtävänsä oikealla tavalla hoitamaan. Mutta se virkamiehen on toimittava eduskunnassa ehdottoman puolueettomasti. Olipa omaa poliittinen kanta olemassa tai ei, ja olipa se miten vahva tai ei. Se oma poliittinen kanta ei saa näkyä siinä toiminnassa, mitä eduskunnan virkamies tekee. Jos alkaa näkyä, niin sille tulee kyllä äkki loppu. Niin sinä olet keskustalainen taustaltasi. Ilkka Suominen oli kokoomuslainen, Riitta Uosukainen kokoomuksesta, Paavo Lipponen demaari, taas sitten Sauli Niinistö kokoomuksesta, Eero Heinäluoma demaarista, Maria Lohela perussuomalaista. Suosikki, puhemies. No sehän on 10 kertaa sanottu, että se oli madame. Elikkä? Riitta Uosukainen. 9 vuotta hänen kanssaan teki vaikutuksen.
Hän on loistava seuraihminen ja osasi myös hoitaa puhemiehen tehtävät hyvin. Miten hänen suhtauduttiin ulkomailla? Suhtauduttiin erittäin hyvin. Hän hurmasi koko Euroopan. Ja nytkin kun vielä vuosia, hänhän on ollut nyt jo pois eduskunnasta 12 vuotta, niin vieläkin parlamenteissa pitempään olleet sekä virkakunnassa että myös politiikan puolella kyselevät, mitä Riitalle kuuluu. Ja muistelevat Riittaa hyvin myönteisesti. No sitten ilmeisesti sellaiset puhemiehet ovat vaativampia, jotka niin kuin, joilla on mielessä poliittisen uran jatko vielä. Semmoista, jotka tähtävät esimerkiksi presidentiksi. No tuo muotoilu oli niin kaunis, että minä en korjaa sitä millään lailla. Loistavaa, hyvä. No jos mennään nyt ihan lyhyesti myöskin tuohon eduskuntatyön sisältöön, kun olit Suopon päällikkönä, niin silloin valta oli presidentillä. Presidentti voi hajottaa hallituksen, eduskunnan ja sanella kaikennäköisiä asioita, mutta samalla siis oikeastaan niin kuin sen myötä, kun sinä siirryt eduskuntaan, niin myöskin valta siirtyi eduskuntaan ja parlamentille. Eli valta tuli tavallaan sinun mukanasi, jos näin päin sanoo. Ja johdit myöskin tätä suurta valtiosääntöuudistusta, perustuslakiuudistusta sitten eduskuntapaikalta. Minkälainen työ se oli, kun katsot sitä tavallaan niin kuin sitä suurta murrosta, mikä tässä oli? No ensinnäkin ei se, että presidentinvaltaa kavennettiin 1990-luvun alussa, johtunut siitä, että minä siirryin eduskuntaan. Se oli oma prosessinsa ja se oli vastareaktio Kekkosen pitkälle kaudelle ja sille harhakäsitykselle, että Kekkonen oli useita kertoja liian usein hajottanut eduskunnan. Eihän se kaiken kaikkiaan yksin kappaleen laskien tainnut hajottaa kuin 3 kertaa. Ja vaikka yleinen käsitys oli, että niitä hajotettiin kaiken aikaa, mutta jäi huomiota, että kyllä siinä 25 vuottakin kului, jona aikana se tapahtui. Mutta joka tapauksessa se presidentin hajotusoikeuden uudelleenjärjestely se tuli voimaan siinä aivan 90-luvun alussa. Ja, mutta sen jälkeenkin oli sitten vahvaa poliittista painetta siihen, että parlamentaarista elementtiä Suomen valtiosäännössä on vahvistettava ja jäsenäissä eri komiteoiden toimeksiannoissa myös selkeästi todettiin. Ja nimenomaan niin, että tätä ulkopoliittista päätöksentekoa piti siinä tämän parlamentaarisen elementin piti vahventua. Ja sillehän tuli edellytykset sen kautta, että se ulkoinen olosuhde, joka oli puoltanut Suomessa tätä vahvaa presidenttivetoista ulkopoliittista päätöksentekojärjestelmää, se ulkoinen olosuhde, eli Neuvostoliiton olemassaolo, ideologisesti vihamielisen supersuurvallan oleminen naapurina, se lakkasi 1991. Ja avautui mahdollisuudet sitten myös uudenlaisen ulkopoliittisen päätöksentekojärjestelmän harkinnalle. Ja siltä pohjalta se lähti sitten tämä ulkopolitiikankin parlamentaarisuuden vahventaminen. Ja sen käytännön katalysaattorina oli sitten tämä eteen avautunut mahdollisuus eurooppalaiseen integraatioon. Ensin Euroopan talousalueeseen liittymällä ja sitten vuoden 1995 alusta liittymällä Euroopan unionin jäseneksi. Ja kun se tapahtui, niin sen myötä oli melko välttämätöntäkin sitten eduskunnan roolia vahventaa tässä myöskin ulkopoliittisessa päätöksenteossa. Ja presidentti Koivistohan aloitti sen heti silloin, ennen kuin mitään pykäliä oli muutettu sillä tavalla, että presidentti ryhtyi entistä enemmän tekemään ulkopoliittisia ratkaisujaan hallituksessa ja hallituksen kautta. Ja hyvä esimerkkihän siitä on se juuri, että kun presidentti oli tehnyt päätöksen siitä, että millä tavalla
Viro uuteen itsenäisyyteen suhtaudutaan, niin presidentti Koivisto pani pääministeri Ahon kertomaan sen tehdyn ratkaisun presidentin linnan rappusilla lehtimiehille. Ja se oli nyt hyvin konkreettinen esimerkki siitä, miten presidentti ryhtyi käyttämään valtaansa entistä parlamentaarisemmin muodoin hallituksessa ja hallituksen kautta. Ja sitä rataa tämä ulkopoliittinen päätöksenteko jo käytännössä parlamentarisoitui, ja vuoden 2000 perustuslaki sitten vaan kirjoitettiin, että Suomen ulkopolitiikasta, ulko- ja turvallisuuspolitiikasta päättää tasavallan presidentti yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Eli pääministeri tuli siinä vahvasti mukaan. Hyvä. Meidän aika alkaa loppua ihan pikkuhiljaa. Siellä on jonossa tulemassa Lasse Lehtinen, Kalle Heiskanen ja kumppanit. Ne eivät anna anteeksi, jos mennään yli. Pieni tiedotus tässä ennen kuin sitä viimeisen kysymyksen. Eli eduskunta kokoaa tällaista minun eduskuntani tietoa ja sinne saa kuka tahansa kertoa muistitietoja ja vastausohjeet on suomalaisen kirjallisuuden seuran sivulta löytää. Se alkaa niin kuin ensi vuoden alusta, eli tämmöinen kansalaisvaikuttaminen, eduskuntakansalaisten työ, että mitä me mieltä olemme eduskunnasta ja sen toiminnasta ja niin poispäin. Ja nyt sitten Seppo Tiitinen, vihoviimeinen kysymys. Kun jäät eläkkeelle, niin onko sitten tämä Tiitisen lista 1.1.2006 julkinen? No sen julkisuusaste, muistaakseni voimassa olevien salassapitopykälien mukaan, vähän lievenee siinä vaiheessa, mutta ei se tyyten julkiseksi tule. Sinne vaan on, siihen vaan on jossain määrin helpompi, jossain määrin useampia teitä, jolla sen, siihen pääsee käsiksi, mutta ei se täysin julkinen vielä ole. Hyvä. Ja sitten viimeinen kysymys vielä. Kun tämä on kirjamessut, niin onko tämä tavallaan nyt, oliko tämä niin kuin pörskottia sitten sinun tulevalle kirjallesi? Tämä ei merkitse minkäännäköistä esilupausta, vaikka tämä vähän semmoiselta ansalta vaikuttaakin. No niin, kiitoksia.